Ja näin lehdistötilaisuus käyntiin ottelun lopuksi. Paikalla valmentajat Kärpiltä Pasi Mustonen ja Bluesilta Lauri Marjamäki. Tuttuun tapaan aloitetaan vierasjoukkueen kommenteista, jos saadaan Pasi siihen mikrofoniin. Joo, lähtökohta tietysti tauon jälkeinen peli ei aina tiedä, missä todellakin mennään tarkkaan, että se on jonkunnäköistä hakemista useimmiten ja varsinkin ennen peliä, että ollaanko tikissä, eikö olla, ei todellakaan ei oltu tikissä, aivan järkyttävä alku meiltä ensimmäiseen erään, ehdottomasti kauden pohja, tietenkin vastapuoli on se, että Bluesihan tuli todella hyvin siihen alkuun, että ihan yhtä hyvin olisi voinut olla 3-0 Bluesille jossain 6-7 minuutin kohdalla. Et siinä nämä näen sen käännekohan, että me pysyttiin ottelussa mukana. En pysty selittämään tällä hetkellä kyllä tällä analyysillä, mistä se johtuu. Samoin toisen erään alku meiltä on aivan hirvittävä, että siinä ne miinusasiat. Puolustuspeli kaiken kaikkiaan pystytään parantamaan. Positiivista, tietenkin voitto tässä bisneksessä aina. Meidän hyökkäyspeli oli kaiken kaikkiaan aika hyvää. Yksittäiset pelaajat, maalivahti Paklun, hyvää oikealla hetkellä piti silloin, kun Bluesi vielä tuossa lopussakin niin oli pientä oljenkortta viimeisessä, niin piti kyllä meidät hyvillä torjunnoilla niin selkeässä johtoasemassa. Pakeista, peräpäästä, ihan kirkas ykkönen tänään, tällä kertaa, 94, Ville Pokka. Hyökkäyksessä oli monta hyvää pelaajaa, ehkä päällimmäisenä jostain ihmeen syystä tuo Kähkönen on motivoitunut varmaan pikkusen enemmänkin pelaamaan täällä. Et veti erittäin hyvää virheettömän peliin vielä siihen noin maalionnistumiset päälle, että ne on aina semmoinen pikku suola. Hummel, hyvä tänään ykköskentäsentterinä, Donskoi, jolla on ollut rikkinäinen loukkaantumisten värittämä kausi ja nyt eka peli taas pitkää aikaa ja tuli loistavasti takaisin. Siinä ehkä meidän kärjet ja lyhyt analyysi illasta. Kiitos. Kiitoksia ja Lauri Marjamäki, Blues-kommentit. No ensinnäkin onnittelut Kärpille voitosta ja kovasti tehty töitä ja joukkue haluaa ja erinomainen peliin tulo. Ensimmäinen vaihto kiekko maalissa, seuraa kaksi vaihtoa, kaksi kertaa tolpassa ja ei päästy sitten karkumatkalle ja sitten siitä tasoitusmaali. Toka erään taas sama juttu, tullaan tosi vahvasti, pari huippupaikkaa, sitten tehdään maali, sitten ylivoimalla vielä ammutaan ylärimaa. Mutta sitten semmoinen pelissä roikkuminen, jos Pasi sanoi, että he roikkuivat silloin oikealla aikalla pelissä ja pysy kasassa, niin meillä sitä, se ei ole vielä niinku sillä tasolla. Ja sitten se tulee, niinku, kovahan oli tuo kylmä suihku kakkoserässä taas, että et. Mutta tulosurheilua. Tappio tuli ja se harmittaa tuon joukkueen puolesta, tuo hiljainen porukka ja kovasti halutaan ja tuntuu, että tehdäänkin paljon oikeitakin asioita, mutta se ei tuo tällä hetkellä tulosta vielä, mutta pitää jatkaa. Ei tässä mitään oikotietä on, ei tässä mitään ruveta päätä roikottaa ja muuta, mutta voitoista pelataan ja pahalta tuntuu ja ei mitään. Kärpä pelasi viisaa, fiksu vieraspeli ja me tehtiin vähän niin kuin työt tuossa, mutta taulu on aika niin kuin kylmä siihen nähden, mitä pelitapahtumat, mutta se nyt on sama sitten, tuleeko se maalilla turpaa vai kahdella vai kolmella, mutta ei mitään, kyllä toi, niin kuin toi joukkueen kanssa pitää tehdä enemmän ja enemmän töitä ja ne varmasti haluaa ja kyllä se siitä kääntyy positiiviseksi. Onko toimittajilla lisäkysymyksiä? Kiitoksia. Päätellään tämä tähän.